Hyvää iltaa. Mores, mores. No niin, onko siellä Panu paikalla, Panu Huhtanen? Huhtanen, Panu itse omassa, mä laitan sut tuossa kiinni, mä laitoin sut kaan striimin päälle, tosiaan kuulin, että odotellaan soittoa, niin täällä ollaan Huusi Mooses palavasta pensaasta. No niin, siellä joo, sulla on vähän nyt kaikenlaista ollut, tuossa on nyt aika paljon ollut sitä VKK-jutusta, mitä mä kuuntelin vähän Lauri Paavolan striimiä, että... Joo, ihan alkuun valtava kiitos Lauri Paavolalle, siis Suomen ainoa toimittaja, joka halusi selvittää, siis myös niin kuin minun ja Tiina Keskimäen puolesta, siis kyllä mun mielestä varsinkin niin kuin, no ylipäänsä journalismin tehtävä on vahtia vallankäyttöä, ja nyt tapahtui tämmöinen täysin musta joutsen tilanne, joka on semmoinen, mitä ei kukaan olisi varmasti voinut kuvitella, että niin kuin VKK harjas viikonloppuna Tiina Keskimäen jo vahvistetun eduskuntavaaliehdokkuuden, joka on siis julkistettu virallisesti ja myös VKK puolueen, rekisteröidyn puolueen nettisivuilla ensimmäisessä eduskuntavaaliehdokas julkistuksessa kesäkuussa, niin se Tiinan ehdokkuus vedettiin pois, ja sitten mulle jo ensimmäinen kesäkuuta eduskunnassa peräti näinkin arvovaltaisessa paikassa kansanedustaja Ano Turtiainen, eli VKK:n puheenjohtaja, ainoa kansanedustaja, avustajansa James Hirvisaaren läsnä ollessa ja Reformistudion virallisessa uutistriimissä eduskunnassa Ano Turtiainen sanoi, että sekä Tiina Keskimäki että Panu Huhtanen ovat VKK:n eduskuntavaaliehdokkaita huhtikuussa. Niin, eikö siinä ollut joku, oliko se livestä joku ihan, mä katsoin, kun sä olit pätkän laittanut VK:hon, eikö se oli ihan livessä sanonut? Kyllä, se oli live-lähetys, siinä ei ole mitään niin kuin deepfake-videon mahdollisuutta siis, ja erittäin, siis VKK:nkin tukijäseniä on noin 4000, ja varmaan aika moni katsonut sen aika moni livenä ja aika moni jälkitallenteena. Varmasti kiinnostaa, että niin kuin Reformistudio mediana menee haastattelemaan meidän ainoata kansanedustaja Ano Turtiasta vieläpä eduskuntaan. Se on hyvin katsottu. Striimi oli hyvät katsojaluvut, ja mitähän siinä nyt olisi varmaan kuin 5000 se loppukatsoja kertaa. Se on niin kuin 5000 ihmistä, joista varmaan 4000 on VKK:n tukijäseniä, niin he ovat kyllä nähneet tämän. Ja sitten niin kun tullaan tietysti siihen, ja nythän tällä viikolla sitten todella suuri kiitos ainoalle kansalaisjournalistille, tai rohkeimmalle tällä hetkellä, ja tärkeimmälle Suomen asioissa ainakin, niin ehkä Janus Putkonen tekee omalla sarallaan uraurtavaa työtä tuolla Donbasissa, mutta Suomessa niin ainoa, siis kaikkein ylivoimaisesti rohkein kansalaisjournalisti Lauri Paavola, hän tunne hänet kyllä henkilökohtaisestikin, mutta häntä rupesi niin kuin kiinnostaa tämä, että miten niin kuin VKK-puolue voi niin kuin jo ihan virallisesti nimetyn eduskuntavaaliehdokkaan, ja sitten... Niin, on se aika ihme kyllä homma, että itsekin ihmettelin, että mikäs tämä homma. Joo, ja sitten Lauri lähti soittamaan, siis niin kuin journalistin tulee, rohkeasti tulta päin suoraan VKK:n puoluehallitukseen, ja aloitti puheenjohtaja Ano Turtiaisesta, että miten tämä voi olla mahdollista. Että Ano Turtiainen, puoluehallitus on nimennyt Tiina Keskimäen, ja se on vedetty pois meille täysin selittämättömästä syystä. Eikö siitä ole yhtään mitään selitelty? Meille ei ole mitään selitystä annettu. Meille on ulistu jostain ihmeellisestä valtuustorahasta, joka ei kuulu siis VKK:lle pätkän vertaa. Se on Tiina Keskimäen ja Vantaa-Keravan hyvinvointialueen asia.
tämä valtuustoraha, se on anottu oikein, valtuustoryhmä on perustettu oikein, se on myönnetty, siellä on hyvinvointialueen johtajan allekirjoitus, se kuuluu Tiina Keskimäen aluevaltuustoryhmälle Vantaa-Keravalla. Ja sitten niin kun VKK-puolueen hallitus alkaa niin kun selittää jotain täysin käsittämätöntä. Ja me on sovittu nyt niin kuin Tiinan kanssa tässä, että koska se on, hän on se valtuutettu ja hän on sen rahan anonut ja hänen takia me saadaan se. 5 000 eurosta puhutaan siis hyvin niin kuin pienestä summasta. Mutta joka tapauksessa mä en niin kuin, haastattele sitten Tiinaa erikseen. Kyllä Tiinakin varmaan tähän voi soittaa vaikka samaan lähetykseenkin, mutta näin sovittiin eilen, että Tiina on kuitenkin hankkeeni ekonomi, siis hankkeen on maailman 5. arvosteltuin bisnesyliopisto, niin on varsin epätodennäköistä, että niin kuin maailman 5. arvostetuimman bisnesyliopiston käynyt ei kykene hallitsemaan 5 000 euron budjettia. Ja tässä on niin kuin se niin kuin, että meidän, siis tämä on ainoa, mitä VKK-johdosta on meille jotain epämääräistä, jolla laitettu, että tässä on nyt epäselvyyksiä tässä valtuusto, niin kuin tämän aluevaltuustoryhmä tuen suhteen. Ja että se on se syy, että sekä Tiina Keskimäki että Panu Huhtasen eduskuntavaaliehdokkuus niin kuin perutaan. Ja se on niin kuin täysin järjetön väite. Ja tässä on niin kuin hyvin merkille pantavaa se, että Lauri Paavola soitti Ano Turtiaiselle ensimmäiseksi ja kysyi, että minkä takia tämä on peruttu, minkä takia Tiina Keskimäen jo julkistettu eduskuntavaaliehdokkuus on peruttu, mikä on peruste. Niin Ano ei pystynyt antamaan mitään perustetta, koska sellaista ei ole. Ja niin, jos Ano kyllähän se pitäisi antaa peruste, kun muista, että no, jos toimittajat nyt, tämä on oikeasti, silloin kun Tiina niin kuin harjattiin kokoomuksesta ulos, niin se oli MTV7 televisiouutisten ihan pääuutinen, että millä perusteella Tiina Keskimäki on poistettu kokoomuksesta. Kokoomuksen, niin kuin, hänellä oli silloinkin jo luvattu kirjallisesti, oli allekirjoitettu ehdokassopimus, niin se nousi jopa MTV3 TV-uutisiin, Seiskan uutisiin, okay, aika isona uutisena, ja se levisi koko Suomen mediakenttää, koska tämä ei ole pieni juttu, silloin pitää olla todella vahvat perusteet, jos niinku rekisteröity puolue tekee virallisen julkitulon tai kirjoittaa ehdokassopimuksen, ja sitten yhtäkkiä siis ihminen tekee niin kuin täydestä sydämestä vaalityötä tälle puolueelle, ja sitten yhtäkkiä se vedetään niin kuin pois, ilman mitään perusteita, ilman mitään selitystä, niin tämä ei niin kuin, tämmöinen ei käy. Siis, Lauri Paavola kansalaistoimittajana soitti, ja mitään selitystä todellakaan. Sitten hän soitti Tokalle varapuheenjohtaja Jarno Vähäkainulle. Vähäkainulla oli heti luurin korvaan, hän ei suostunut sanoa mitään. Ano selitti jotain ihan täysin järjetöntä. Ei mitään selitystä, haukku vaan meitä. Ja sitten hän soitti Ile Tiaiselle, ekalle varapuheenjohtajalle, niin Ile selittää, että sinä et ole oikea toimittaja. Että niin kuin Late Paavola ei ole oikea toimittaja. Ile on itse niin, toimittaja. Niinhän se muuten mun mielestä sanonutkin silloin, kun se oli se, mikä se oli, siinä Alfa TV:ssä. Sitten kun se otettiin vähän niin kiinni, se oli se, silloin oliko se viime vuonna, kun oli tämä, niin sehän sanoi, että se on toimittaja, vaikka sillä ei ole sitä toimittajaliitoa. Niin, mun mielestä joo. Niin. Toi on hyvä, koska silloin kun Late on nyt sitten tehnyt, eli jos joku haluaa nyt jotenkin tarkempaa tietoa tästä valtuustoraha-asiasta, niin Latehan on tehnyt pari striimiä tällä viikolla, eli se on YouTube-tili White Rabbit INC, niin siellä mä oon kertonut tosi juurta jaksain, ja Tiina on kertonut juurta jaksain, että tässä ei ole yhtään mitään omituista tässä valtuustorahassa, ja niiden, sieltä voi kuunnella ne ensin, ja sitten tämän jälkeen niin kun Tiina kommentoi sitä, koska hän on niin kun
niin kuin tämmöinen niin kuin yliopistotason niin kuin bisneskouluttu ihminen, niin 5000 euron budjetti ei tule olemaan mikään ongelma hoitaa oikein sinne, niin kuin, siis kun me vihdoin saataisiin se raha. Me ei ole saatu koskaan sitä rahaa, ja meitä syytetään jostain, että me olisi niin kuin käytetty jotain väärin. Ja me ei ole koskaan edes saatu sitä rahaa vielä. Mutta, ja sitten kun se tulee, niin se käytetään täysin oikein, ja se tilitetään hyvinvointialueelle vuoden vaihteessa joka ikistä kuittia myöten. Eli sen takia VKK, niin kun ne selittää jostain, että nyt on jotain erikoista, jotain omituista rahaepäselvyyttä. Mitään epäselvyyttä ei ole, koska meillä ei olisi ollut sitä rahaa vielä. Ja jos he sanois, minkä takia Ano Turtiainen sönköttää jotain täysin epätoivosta ja epäselvää, minkä takia Jarno Vähäkainulu ja Luurin korva, minkä takia Ile käyttää koko sen haastattelun, kun kysytään, että miksi meidän Tiina Keskimäen Panu Huhtasen ehdokkuudet peruttiin, niin Ile käyttää se siihen, että se vittuilee Late Paavolle, että sinä et ole oikea toimittaja, minä olen. Ja nyt sä just sä sanoit, että... Joo, aika erikoista mikä, toi. Niin, että mikä vitun oikea toimittaja Ilkka Tiainen on, jos ei sillä ole journalistiliiton korttia. Se on ihan samassa veneessä kuin me niin kuin kaikki Niinpä, muut, niin kuin Tontsa tai Reformistudio tai Late. Meitähän kaikki pidetään valetoimittajana. Niin, pidetään Ilkka Tiaistakin, jos hänellä ei ole journalistiliiton korttia. Hän on niin kuin Putinin trolli ja hän on natsi ja rasisti ja mitä kaikkea. Niin miksi hän, mikä oikeus niin kuin Ilkka Tiaisella ilman sitä perkeleen korttia on niin kuin kohdistaa Lateen samanlaista paskaa, mitä me saadaan kaikki niskaan. Me ei olla oikeat toimittajia, me on vain hyvät toimittajat, on vain niin kuin valtamedian toimittajat, on vain mediapuolin toimittajat. Siis kaikki, koko puoluehallitus, kaikki kelle Late soitti, niin sönköttää jotain täysin epäselvää. Ja syy siihen, että ne kaikki sönköttää jotain ihan asian vierestä. Kysymys on se, miksi tämä meidän niin kuin eduskuntavaali, jo luvatut eduskuntavaaliehdokkuudet peruttiin. Niin heillä ei ole mitään perustetta siihen. Siksi se sönköttää kaiken ja haukkuu Latea ja lyö luuria korvaa. Ja kun heillä ei ole mitään syytä. Ja me ollaan, Tiinakin on sanonut sen julkisesti, minä olen sanonut sen julkisesti, että jos sieltä tulee yksikin sana VKK-puoluehallitukselta, että me oltaisiin niin kuin keploteltu rahojen kanssa jotakin, niin me nostaa heti rikossyytä. Heti niin kuin rikosilmoitus lähtee siitä niistä porukasta, koska me ollaan kaikki tehty täysin oikein, me odotellaan edelleen sitä rahaa ja siis me ei ole käytetty siitä niin kuin euroa, ja siitä huolimatta tämmöistä huhua meidän oman puolueen puoluehallitus lykkää tonne noin niin kuin eetteriin. Että me olisi niin kuin keploteltu jotain niin kuin korruptoituneesti niin kuin verorahoilla. Jumalauta, rahoilla, joita meillä ei ole koskaan edes ollut. Joo, se on kyllä mun mielestä ihme homma. Oh. Mun mielestä se vähän VKK on vähän silleen outo, kun siinähän on... Ei jäsenillä ole niinku valtaa vaikuttaa mihinkään, se on vaan tukijäsen. Et se mun vähän ihmetyttää. Eikö se on vähän niin kuin valta kuuluu johdolle vai miten se on? No tästä on nyt ollut paljon, on ollut paljon niin kuin koko VKK on olemassa jo oloajan ja kun ne säännöt tuli julki, niin ollut paljon keskustelua. Ja mä oon niin kuin jatkuvasti niin kuin tukenut sitä niin kuin sillä, että sitä ei tule niin kuin kaappauksia. Niin kuin me tiedetään kaikki, jotka on pitkään seurannut isänmaallista kenttää, siis mitä itsekin olin siellä keskiössä siinä Suomi Ensin ry:n toiminnoissa, jossa siis lopulta tämä Seija-agentti Mario Argenta kaappasi sen koko yhdistyksen supoapurinsa Hannele Alham-Saavin kanssa, ja mä oon siitä ottanut jopa tuomion, koska mä taistelin sitä vastaan, mutta siis globalistit siis mädättää ja soluttaa kaikki nämä itämaalit. Niin on siinä jo siinä se vaara, mutta toimiiko se loppujen lopuksi peleissä sitten se toi homma, että sitten se on vähän niin ja näin. En osaa sanoa, kun onko ikinä ollut edes puolueella tuommoista hommaa. Niin, mä niinku periaatteessa niinku tuin tätä VKK-sääntöä, eli siis, että ne, jotka sitten liittyy, koska varsinkin jos on nytkin oli just tuossa korona-aikaa, oli niin kuin huikea tarve semmoiselle
puolueelle, joka kyseenalaistaa tätä koronafasismia ja tätä kaikkia Sanna Marinin vallankaappaus ja ulkonaliikkumiskieltoja, niin että lähtee tulemaan semmoinen niin kuin iso kansan protesti. Ja sitten kun sitä kanavoidaan johonkin, nyt tällä kertaa se oli VKK, joka sitten nosti Tiinankin nosti tuonne aluevaltuustoja, mutta varavaltuutetuksi ja saatiin yli 1000 ääntä, jotka nyt VKK heitti siis yli 1000 ääntä roskiin, että heillä ilmeisesti on varaa siihen sitten, että kun heitti meidän tulos. Mutta niin silloin yleensä, että jos joku tämmöinen isompi protesti, semmoinen niin kuin tavallaan hallintoa haastava voimaan nousemassa, niin yleensä hallinto perustaa itse tämmöisen niin kuin varaventtiilin, niin kuin valeopposition. Se on se nyt ensisijainen tavoite. Mutta sitten jos pääsee joku aito protesti, niin kuin mä luulin, että Ano on aito protesti, kun hän, niin kuin, kun, koska menin mukaan. Ja silloin se mun mielestä oli järkevää, että se säännöillä suojataan se sillä tavalla, että tässä oli just näitä, niin kuin Ossi Tiihonen esimerkiksi, moni on sanonut, että hän yritti heti kaapata vallan VKKs, mutta hän ei pystynyt näiden sääntöjen takia, ja moni piti sitä hyvänä että semmoiset niin kuin vallankaappaushankkeet sit heti sitä, jos se on ollut aito protesti, niin se olisi hyvä suojata yhdistyssäännöillä niin, että sinne ei pääse heti kaikki jäseneksi, koska silloin siihen liittyy niin kuin tuhansia jäsen, niin kuin VKK liittyy heti, niin kuin, tai meillä on 4000 jäsentä. No se on aika paljon kyllä. On, kyllä. No niin, näitä tukijäseniä, joo, on. Ja sitten niin kuin päivä, niin kuin vuorokaudessa 5000 kannattajaa korttiin, niin, tai netissä noita kannatuksia puoluehankkeelle. Eli siinä oli ihan aito kansanliike ja kansan vastarinta. Ja mä ajattelin, että jos Ano sit olisi ollut aito, niin se on hyvä suojata. Eli sitten kun tulee yhtäkkiä niin kuin 4000 jäsentä, niin sinnehän voi siis tulla tuhansia myös niin kuin vastapuolen edustajia. Ei niitä pysty tarkistamaan jäsenistöä siinä vaiheessa. Tai sitten se hidastaa hirveästi sitä jäsenpromua, mutta kun meillekin tuli tuhansia heti, niin tavallaan silloin tämä on järkevä tämä sääntö, että joku ydinryhmä on vain täysjäseni, muut on tukijäseni, mutta sitten sieltä niin kun, sitten kun paljastui, että no esimerkiksi nyt voisi kuvitella, että ne, jotka nyt aluevaaleissa, niin kuin Tiinakin meni läpi ja mä varalle ja on aitoa tämmöistä niin kuin isänmaallista kannatusta, niin että meitä olisi voitu sitten nostaa sinne täysjäseniksi, mut siinä vaiheessa se, ja Ossi Tihonen niin kuin tavallaan vaati samaa, että ainakin parhaiten menestyneet aluevaltuutetut, jotka nousi läpi, niin niitä pitäisi päästä sinne täysjäseniksi. Mut siinä vaiheessa rupesi vaikuttaa vähän kummalliselta, koska VKK ja Ano Turtiainen ja nämä tämä porukka, niin ne ei nostanut yhtään ketään sinne uusia täysjäseniä, edes aluevaltuutettuja. Ja silloin se... Silloinhan Ossi Tiihonen teki sen ratkaisu, että tässä on nyt joku tämmöinen, niin kuin, tämä ei ole rehellistä peliä, ja perusti Vapauden liiton sitten. Oletko te nyt siitä eronnut siitä VKK:sta vai miten se on? Ei, me ei olla mitään erottu, koska se, että meidän niin kuin, meille luvatut eduskuntavaaliehdokkuuspaikat on harjattu pois, niin se on... Se on yksi asia, ja siinäkin on hyvin mielenkiintoinen niin kuin, juttu. Eli siis VKK on nykyiset niin kuin viralliset säännöt ei mahdollista tämmöistä, että puoluehallitus estäisi noita ehdokkuuksia. Eli VKK on nykyinen voimassa olevat säännöt sanoo, että piiritasot päättää niin kuin paikallisyhdistysten ehdotuksesta. Eli puoluehallituksella ei ole minkäänlaista oikeutta, siis jos paikallisyhdistykset ja piirit haluaisi, esimerkiksi Tiina Keskimäellä on valtava kannatus Vantaalla 612, tai vähintään, tai semmoinen vajaa 600 ääntä jo pelkästään Vantaalla tuli aluevaaleissa, eli hän on selkeästi niin kuin jo vaaleissa todettu, että paikalliskannatus on, ja miksi Uudenmaan piiri niin kuin
esittäisi, että Tiina ei olisi niin kuin tota eduskuntavaaliehdokas. Totta kai esittää, mutta tässä on menty niin kuin tavallaan sääntöjä vastaan, nykyään tällä hetkellä voimassa olevia sääntöjä vastaan, eli puoluehallitus on ensin nimennyt ja sitten poistanut, eli kumpaankaan heille ei oikeastaan olisi sääntöjen valossa. Tuolla niin muuten chatissa mandat. Tuli tuommoinen viesti, kai sen harjauskirjeen voisi julkaista, tämä tuli chatissa. No joo, no kun meillä on se, siis se oli joku siis hyvin pieni Telegram-ryhmä, ihan niin kuin me oltiin semmoisessa niin kuin valtuutettujen ja varavaltuutettujen Telegram-ryhmässä, Tiinan kanssa molemmat, kun mä olin vara ja Tiina valtuutettu, niin siellä tuli semmoinen harjausteksti Anolta, mutta sehän ei, joku tommoinen kämyinen Telegram-ryhmä, jossa on niin kuin, taisi olla 27 jäsen, niin tota, ei se ole mikään virallinen. Me on siis sen jälkeen pyydetty ja vaadittu, siis puoluehallituksen kokouksen allekirjoitettua virallista niin kuin selvitystä asiaan, miksi näin on toimittu, miksi meille luvatut nämä, varsinkin Tiinalle jo ihan vahvistettu eduskuntavaali, miksi se on peruttu, ja siihen tota, erittäin vahvat perustelut, että mitä me on tehty väärin. Ja sitten niin kuin semmoista ei, niin kuin Late Paavolakin kyseli, niin ne ei pysty semmoista antaa, koska me ei ole tehty mitään väärin. No. Mutta siellä itse asiassa siinä pienessä ryhmässä, missä oli aluevaltuutettuja ja varavaltuutettuja, niin siellä Ano niin kuin harjas, että niin kuin Tiinalle nimenomaan. Ja sekin koski vain Tiinan harjausta, että Tiina harjataan, no ei mitään perusteita, nyt sun poistetaan tämä sun eduskuntavaaliehdokkuus. Ja sitten tota, musta ei ole kukaan, niin kuin mun harjauksen perusteista ei ole niin kuin kukaan sanonut missään mitä. Mitä väärää mä sitten olen tehnyt. Että jos Tiinalla on joku niin kuin tämmöinen järjetön ja täysin totuuden vastainen väite jostain valtuustoraha-asiasta, niin mutta mun kohdalla ei ole edes selitetty, ei ole missään ollut mitään syytä. Että miksei minkä Ano ensimmäinen 6. eduskunnassa striimillä lupas. Mitä on tapahtunut, että se on niin kun, mikä on muuttunut, että sekin on peruttu. Et mä en ollut ekassa julkistuksessa, mä luulin olevani. Ja sitten piffit ja kaikki korsetkin lällättää tuolla noin, että Panu, että et pääsekään. Mä sanoin, että kai mä siinä toisessa on sitten. No nyt mä en ollut siinä toisessakaan ja sitten niin kuin tuli tämä ilmoitus, että semmoista viestiä nyt tuolta tullut, että ei tulla koskaan pääse. Voi niin, ei muuta, että tuolla oli aikaisemmin, mä olin tehnyt semmoisen, mihinkä voi kysymyksiä, niin täällä oli kysytty tämmöinen, oletteko kuitenkin menossa eduskuntavaaliehdokkaaksi, vaikka ette PKK-riveissä pääsekään? Joo, totta kai. Totta kai, Tiinalla onko se nyt jo 7. vai 8. vaalit, ja mullakin rupeaa olemaan, onko mulla joku 5. tai jotain, että joka vaali osallistutaan. Ei tämä ole mikään ongelma sinänsä, että harmi kyllä, että tämä niin kuin osoittautuu nyt tämä VKK-johtus ihan järjettömäksi sakiksi, toi puoluejohto, mutta ei se mikään ongelma ole. Ja sitten meillä kyllä Ossi Tiihosellekin sikäli kiitos. Hän nyt jo julkisestikin Twitterissä laittoi, että totta kai Tiina ja minä ollaan tervetulleita Vapauden liiton varsinkin sitoutumattomana ehdokkaana, joka niin kuin meidän toive olisikin. Joo, niin on se niin, hyvä, että johonkin pääsee sitten tollain. Joo, no mutta siis sillä tavalla, että emme lähdetä tietenkään, niin kuin, koska siinähän on se täysin sama mahdollisuus, että ilman syytä niin kuin Vapauden liitto päättääkin, että meidän ehdokkuudet perutaan. Siis eihän me voida millään tavalla luottaa, siis Ossi Tiihoseen tässä. Meille luvattiin jo, Anno Turtiainen lupas, me ollaan ehdokkaita. Yhtäkkiä, ilman mitään perusteita, ei me ollakaan. No voi vittu. Niin mentäisikö me niinku uudestaan johonkin niinku ihme puolueen viritykseen, siis sen niinku uhan alle. Ja nehän voi tehdä sen sillain, että siinä viimeisenä päivänä helmikuussa, kun on listojen jättö, Vapauden liitto Ossi Tiihonen voi vetää meidän nimet yli sieltä.
Niin, siinä on aina se vaara, kun ei tiedä sitten, jos... No, tämän kokemuksen jälkeen niin ei meillä ole mitään syytä luottaa niin kuin myöskään Vapauden liittoon. Että kyllä mä nyt niin kuin helvetisti luotin niin kuin Ano Turtiaisen ja VKK. En mä nyt muuten olisi vetänyt vaalikamppista ja koko Länsi-Uudenmaan vaalikamppisen niin kuin organisoin kaikki ehdokkaiden ja muuta. Ja sitä kautta saatiin menestystä, mutta luotin kovastikin. Ja näin kävi ilman mitään vitun perusteita. Ja ne ei pysty sanomaan mitään. Ne ei pysty alkaa niin kuin virallisesti länkyttää yhtään mistään väärinkäytöksestä. Koska se, me tehdään heti rikosilmoitus ja se oikeudessa katsotaan, mikä vitun väärinkäytös, kun meillä ei nyt rahoja koskaan ollutkaan. Niin on se nyt jumalauta. Ja se ei kuulu VKK:lle millään tavalla puolueen johdolle. Se on Tiinan ja aluevaltuusten ja hyvinvointialueen ihan kaikessa oikeassa järjestyksessä sanottu ja saatu raha, ja sitten VKK rupeaa sillä perusteella jotain niin kuin vetää meidän eduskuntaehdokkuudet pois. Täällä olisi vielä tämmöinen kysymys kanssa, tämmöinen kysy Huutaselta, onko VKK vieläkään julkaissut niitä kriteerejä, joilla kannattajajäsenestä tulee varsinainen jäsen? Ei ole, enkä kuullut, että kukaan olisi siis... Ei niitä tarvitse julkaista, koska kukaan ei ole noussut. Ne ei aio nostaa ketään sinne. Ne haluaa itse käyttää vasta valtaa. Ei ketään ole. Ei edes näitä menestyneimpiä. Tampereellakin 1700 ääntä, 1400, mitä se Kari Virtanen veti, niin ei mitään jakoa niin kuin täysjäseneksi. Keskimäki Uudenmaan vaali ykköstykki, niin ei pääse. Et siellä on niin hienot ihmiset, että me jotka on niin kuin vaaleissa vedetty läpi ja toista tuota ääntä, niin ei mitään arvoa, että he on niin paljon parempaa väkeä siellä. He haluaa vaan itse pitää siellä niin kuin sitä omaa kivaa. Että sieltä tämän näyttää. No joo, vähän on semmoinen kyllä tunnekin tälläkin, että taitaa olla semmoinen porukka sitten, että haluavat pitää sen tietyn porukan. Joo, se on helppo tietysti olla eri kymmenkunta ihmistä, niin se on helppo kokoontua ja esimerkiksi muuttaa sääntöjä. Eli tässä on, sain semmoisen tiedon tuossa, että just tämä sääntö, että puoluehallitus ei valitsekaan ehdokkaita, niin se on kesällä ilmeisesti kaikessa hiljaisuudessa. Se pikkuporukka on kokoontunut ja muuttanut sen sääntökohdan niin, että joo, että puoluehallitus määrääkin. Ennen oli se, että valta kuuluu kansalle ja paikallisyhdistyksille, piireille. Ja sieltä, että niin kuin, ei tule sitä niin kuin persuissa, että joku Pia Kattelus heitetään yhtäkkiä, siis äänikuningatar heittää pihalle. Ja oikeushan päätti nyt, että se oli täysin laitonta, se persujen nimenomaan puoluehallitus. Piiri oli jo nimennyt sen Pia Katteluksen eduskuntavaaliehdokkaaksi versus Pohjanmaalla. Puoluehallitus tuli sanoa, että he erottaa koko perkeleen Kattelus koko puolueesta ilman mitään perusteita. Ihan niin kuin tavallaan, no meitä ei nyt ole kai VKK:sta erotettu vielä ainakaan, mutta ehdokkuudet pois. Mutta perusteet Kattelukset koko persuista pihalle, vaikka se oli niin kuin aluevaali äänikuningatar ja piiri oli nimennyt se jo eduskuntavaaliehdokkaaksi. Mutta Kattelus nosti heti kanteen suoraan käräjäoikeuteen omalla riskillä ja voitti. Et kun ei persu ollut mitään perusteita harjassa, tehnyt mitään persuja vastaan. Ja samalla perusteella ihan vitun varmaan lähdetään niin kuin vähintäänkin rikosprosessi. Me ollaan aika vähän varasia, että se omalla riskillä vetä suoraan käräjille ton VKK-johdon tästä, niin se on riski. Mutta rikosilmanteko on aina ilmasta, että se on ihan satavarma, koska heillä ei ole mitään. Meillä on 100-prosenttinen näyttö kaikesta, että me on kaikki yritetty tehdä oikein siinä aluevaltuusta tuen asiassa ja Keskimäki voi siitä sovittua, että hän yksityiskohtiin sitten kommentoi, mutta ihan mä oon itse tietysti, mä oon kirjoittanut myös pitkät lausunnot siitä, niin kuin puoluehallituskin on ne saanut, että miten me on sitä yritetty kaikella tavalla, niin tehdä oikein kaikki, mutta se oli hankalaa ja sitten puolue tosiaan vähän auttoi siinä ja sitten se lopulta se kääntyi niin, että VKK-puolueen johto tuki meitä kuin köysi hirtettyä noin leikillisesti sanottuna, eli tavallaan niin kuin sen just se aluevaltuustoraha apu oli sitä, että ne niin kuin
tuhosi meidän niin kuin eduskuntavaaliehdokkuudet sillä täysin niin kuin tekaistulla perusteella siihen vedoten, mutta ei meillä ole mitään hätää, koska heillä ei ole mitään, meillä on kaikki näyttö, meillä on kaikki tallenteet, meillä on kaikki kirjalliset päivämäärät minuutille ja saatan, että milloin on kysytty keneltäkin mitä, on äänitetty puheluita ja ihan toden totta. Ja sen takia he ei voinut kukaan ei uskalla latelle sanoa, että miksi tämä tapahtui. Jos he sanoo sen ääneen, niin silloin lähtee rikosprosessi saman tien. Ne tietää sen. Joo, kyllä. Silloin latella on kyllä hyvä setti, on kanssa tilannut kanava, että on siellä kyllä. Joo, ihan huikea. Ja tästä nyt niin kuin valtava kiitos latelle, että tavallaan tämä totuus, siis ihmiset kuulee, siis Ano Turtiaisenkin niin kuin se, miten se kohtelee lattea, miten Ilkka Tienen kohtelee lattea. Täysin asiallinen kysymys, miksi tämä on tehty, niin pelkkää herjaamista, pelkkää niin kuin Jarno Vähäkainu meni Twitteriin haukkuun laten niin kuin narkkariksi, niin kuin, että niin kuin sekopää narkkari, sinäkö minulle soitit. Hän kysyi, että miksi Tiina Keskimäen jo niin kuin päätetty niin kuin, ja miksi Panu Huhtasta ei koskaan nimetty. Täysin asiallinen kysymys, toimittajan kysymys, niin haukutaan narkkariksi, haukutaan, että sä et ole oikea toimittaja, sä oot, niin kuin, sä oot joku paska, täys paskakasa. Koska heille ei ole vastata, he ei pysty vastaamaan, että minkä takia tämä tapahtui, niin siksi he alkaa vaan herjasta kysyjää. Tämmöinen ad hominem, mikä tämä on, niin kuin henkilöön käyvä hyökkäys, mikä on argumentaatiovirhe. Siis jos kysytään jotain, niin sä vastaat siihen kysymykseen, jos sulla on faktoja. Jos sulla ei ole, niin sä rupeat herjaa sitä kysyjä, että se ei ole oikea toimittaja, se on narkkari, se on sitä sun tätä. Mutta kyse on siitä, että sulla on kysytty aivan selvää ja late kysyy sen tosi selvästi ja ystävällisesti ensimmäisen kerran. Mutta sitten kun nämä alkaa haukkua ja herjaa lyömään luuria korvaa ja Vähäkainu ei edes keskustele ja sitten tulee heti puhelun jälkeen tulee herjaa Twitteriin julkisesti lateen narkkariksi. Niin kuin, vain sen takia, koska heillä ei ole mitään ja meillä on kaikki dokumentaatio. He ei voi sanoa sitä, koska he joutuu heti rikosoikeudelliseen vastuuseen. He on tehnyt meille aivan jumalattoman mainehaitan joka suuntaan ja meidän poliittisen toimintavapauksien loukkauksen ja kansanvallan, meidän yli 1000 äänestäjä heittää heijätkin pussialle tosta vaan. Ja heillä ei ole mitään siihen, heillä ei ole mitään perusteita siihen. Niin kyllä tämä on, niin kuin, tämä on tosi vakava paikka, ja sen takia he ei sano mitään, he on jossain kilpikonna puolustuksessa tuolla, ja niin kuin nönnöttää, että late ahdistelee heitä. Kohta hakee varmaan latelle lähestymiskielto. Ihan niin kuin Fimea haki myös, kun late teki miekkareita Fimealle ja THL, niin Fimean johtava lääkäri haki lähestymiskieltoa latelle, koska ne ei osannut vastata niihin laten rokotehaitteisiin. Oho, ai perkele. Sieltä tuli ihan oikeuden päätös, lähestymiskielto. Late ei saa mennä kysyä sinne näistä asioista. Tämä on ihan sama. On siinä niinku aika. Kukaan ei saa kysyä. Me on kysytty, meille ei vastaa. Late on mediana kysynyt VKK-johdolta, että mikä tämä peruste on. Heille ei ole mitään laittaa. Koska he tietää, että he syyllistyvät saman tien rikokseen, jos he väittää yhtään mitään, että tässä olisi ollut mitään väärinkäytöksiä. Pitäisikö vähän puhua meidän siitä ihanasta pääministeristäkin, kun tässä itselle mieleen tuli, että milloin järjestetään semmoinen miakkari, että Sanna Marin ero pääministerin paikalta, kun siellä on kumminkin se noita laitettu noita allekirjoituksia, noita, niin olen miettinyt, että milloin kukas järjestää tämmöisen miakkari? Joo, siitä on ollut Twitterissä heitetty vähän ilman, Juha Korhonen on heittänyt ilmoille ja mä oon kyllä kompannut kovasti. Ja siis meidän pitää siis kohdistaa se mä oon jopa niin kuin ehdottanut Twitterissä tämmöistä niin kuin vapaaehtoista kansalaispartiointia viikonloppuisin, siis öiseen ilta- ja öiseen aikaan, siis kesärannan ympäristöön. Toivon toki, että vaikka nämä, no mä en saa sanoa sitä järjestön nimeä, sen mä oon oppinut, mutta on tämmöisiä myös katupartiojärjestöjä, niin voisi tulla. Siis tässähän on siis kysymys siitä, että niin kuin valtioneuvosto eli hallitus, Suomen poliisi ja suojelupoliisi ei kykene niin kuin suojelemaan kesärantaa, joka on niin kuin valtion virallinen, pääministerin virallinen residenssi, niin kuin tältä kokainijengiltä, siis jauhojengiltä. Näin on. Ja,
Niin, siis mun mielestä pitäisi nyt niinku kansalaispartioinnilla ja katupartioinnilla järjestää sit se asia. Eli jos Suomen valtiovalta ei kykene pitää näitä piripäitä ja kokainipäitä pääministerin lähipiiristä pois, niin silloin meidän pitää niinku kansana siis suojella instituutio, niinku pääministeri-instituutiota. Et ei me enää hyväksytä sitä, että kesärantaa joku niinku kokainipiiripäiden niinku jauhojengin bilepaikka. Niin, jauhojengin pidepaikka, se ei vaan käy. Jos se käy Sanna Marinille, mutta se ei käy kansalle, ja sen ei pitäisi virkavastuulla käydä siis suojelupoliisille eikä Suomen poliisille, jotka vastaa pääministerin turvallisuudesta. Eli, mutta jos niin kuin poliisi ja suojelupoliisi on haluton varmistamaan pääministerin, ja siellä on myös hänen perhe, on heille nyt joku kaupunkiasunto tästä ylös toinen, Sanna on ostanut sen, mutta meidän pitäisi varmaan molemmille, myös tälle kaupunkiasunto selvittää tarkka osoite ja sitten kesäranta. Eli kansalaisten pitää niin kun katupartioinnilla siis ruveta valvomaan molempia Sanna Marinin niin kun olinpaikkoja. Ja ennen kaikkea hänen niin kun pienen lapsensa. Siis ei lapsi ole turvassa, jos huumejengi niin kun bilettää niin kun. Mä en tiedä, oliko tämä lapsi sitten läsnä silloin, kun kesärannassa on tämä kokainijengi riahunut. Ja sitten, että riahuuko tämä kokainijengi, pitää valvoa sitä, että riahuuko se myös siellä Sanna Marinin toisessa kaupunkiasunnossa. Eli nämä molemmat pitää niin kun saattaa siis kansalaispartioinnilla siis suojata. Että tämä jauhojengi ei pääse ainakaan tämän lapsen, niin kuin lastensuojeluilmoitukset totta kai ja muut, että jos tämän lapsen läheisyydessä on toi piri ja koka sekopäät, jotka niin kuin tissit paljaana juoksentelee tuo viran siis kesärannassa, niin että jos ei viranomaiset tätä kykene hoitamaan eikä valtioneuvosto pysty niin kuin puuttumaan Marinin käytökseen, niin silloin kansalaisten on vaan niin kuin että meidän pitää suojella pääministeri-instituutiota ja varsinkin tätä niin kuin pientä lasta, jota joo. Marin ei selkeästi kykene itse suojelemaan. Siis tuollahan jutulla niin nuoriso on mennyt ihan sekaisin, niin kuin näit varmaan, kun VK:ssa join sen kuvan. Se taisi olla Yleltä se juttu, mä voisin laittaa sen tuohon näkyville. Joo, mä oon jakanut sen, joo, mä jaan sen. Se siis joku, että hän ihailee ennen kaikkea niin kuin Sanna Marinia poliitikkoa. Niin, tässä lukee täällä, mun mielestä Mari on ihaltava henkilö ja todella hyvä esimerkki nuorille naisille, sanoo 20-vuotias Emmi Halsti. Halsti kertoo kiinnostuneensa politiikasta Marinin takia. Hän havaittui jo Marinin noustua pääministeriksi vuonna 2019 ja kiinnostus vain on kasvanut ajan myötä. Hän on ehkä ensimmäinen poliitikko, joka on jollain tavalla samaistuttava. Et kyllä tämä niinku tuntuu, että nyt on kyllä vähän alkaa menee aika hurjaksi. Mutta mietitään, tuolla se saa sitä kannatusta noilla bilejutuilla. Nuoriso innostuu just, että kun biletetään, oi että on hienoa, ei tiedä mitään politiikasta, vaan se, että biletys kiinnostaa. Niin, ja ne samaistuu siihen niin kuin biletykseen ja siihen huumehörhöilyyn ja kaiken maailman seksi. Niin kuin tuossa on ollut nyt useampia miehiä, jotka on hinkannut sitä siellä tanssilattioilla ja ihme haara, tai mies ja nainen, että niin kuin tämmöistä haara, tai kaksi miestä ja yksi nainen, niin on joka tapauksessa niin miehiä tai naisia, tai, mutta siis holtitonta seksuaalista käyttäytymistä, tuommoista, mitä housut jalas voi suorittaa. Mutta mieti, jos tämä yleistyy nyt, että nyt kansanedustajat rupeaa, niin on pakko saada nuorisolta ääniä, niin kaikki rupeaa niin koittamaan just tuommoisia, että nyt tehdään bilevideoita ja kaikkea, niin mitäs Panu rupeako kanssa tekee seuraavia vaaleja omat pideviä? No teihän mä niinku viime, kattokaa mun uuden vuoden striimi, niin siinä oli se mun versio tästä. Mä huusin kännissä eläköön voittoa tuo, kun ilotulitus oli heisas. Mutta et ehkä ei ollut, se ei ollut ihan tämmöistä samanlaista. Mutta tää on todella huono, tää on huolestuttavaa, jos tää jatkossa rupeaa tällä. Ja sitten kun ei SDP olisi oikein mitään tehnyt, että olisi pitänyt erottaa pääministerin paikalta kyllä mun mielestä. Joo, mutta siinä mä kuuntelin tänään, mä jaoin sitä Twitteriä ja VK-honkin, niin Iltalehden tämmöinen politiikan puskaradio, se on siis podcasti vähän niin kuin, tämähän on nyt ilmeisesti, olisi voinut tulla niin kuin
striimilinkilläkin. Mä ajattelin, että onko tämä pelkkää äänihomma. Siis tämä on ainoastaan, tähän ei pääse striimilinkillä. Tämä on, on niinku semmoinen radiotyyppinen homma, että tulee restriimiin, tämä tulee niinku restriimin kautta tokeniin ja YouTubeen tulee. Mutta sikäli, että samassa Iltalehden, siellä on huikea porukka, jos niin kuin valtamediasta puhutaan, niin Iltalehden politiikan toimitus ja Jarno Liskit ja muut, siellä on näitä Ristamäki ja Koskinen, ja että niin kuin tosi kova porukka, ne tänään oli tehnyt, niillä on se podcasti myös siellä Iltalehden sivulla, tämmöinen politiikan puskaradio, jos kun ne saa niin kuin valtavasti yhteydenottoa sitten esimerkiksi demareitten sieltä niin kuin sisäpiiristä, jotka on tyytymättömiä Marin, niin ne soittaa suoraan medialle ja näille huipputoimittajille, politiikan toimittajille, ja ne lupaa niin kuin lähdesuojan niille, että voitte kertoa, mitä siellä suljettuja ovien takaa on ollut, että ette koskaan paljastu, ketä olette. Ja sitten toimittajat lyö sen julki ja ne puhuu siitä, että tässä on niin kuin demareilla on se ongelma, kun niiden niin kuin jäsenien keski-ikä on yli 70. Eli ne on tosi vanhoja papparaisia mummeleita, ne varsinaiset demarin jäsenet. Ja sitten ongelma on se, että niin kuin nuoria ei politiikka kiinnosta. Niin, ja sitten just tämä Marinin, että ne sietää ihan järjettömän määrän tätä Marinin niin kuin tätä hörhöilyä. Vain sen takia, että sit nuoretkin äänestää demareita, jotka ei muuten niin kuin äänestäisi ollenkaan, tai ei nyt ainakaan välttisi, ne äänestäisi muuten jotain vihreitä tai vassareita tai jotain sit vielä hörhömpää. Mutta tavallaan toi Marinin hörhöily, niin se on demareille, ne on riippuvaisia siitä. Niin joo, se on, siis ne ei uskalla sitä nyt sitten erottaa, että jos se lähtisi johonkin toiseen puolueeseen, niin no vaikka vihreisiin. Katkolla kyllä tuohon vaaleihin asti, että ei se nyt varmaan, mutta ylipäänsä se, että ne tarvisi sen Marinin, niin kuin, tämän niin kuin hörhöjengin äänet vaaleista, Marinin pitäisi jaksaa vaaleihin asti. Että. Niin, kyllä. Että se on varmaan se että mutta että joo, ei mulla varmaan, ennen kaikkea halusin tota VKK:n tilannetta avata tässä. Ihmiset on hirveästi kyselee, niin kuin, että miten tämä on mahdollista. Ja VKK:n tukijäsenistä ympäri maata soittelee Tiinalle mulle koko ajan, että miten tämä on mahdollista. Että ei enää niin kuin tajua mitään, eikä mekään tajuta. Että, niin joo, vielä piti siitä Fixitistä, kun oliko se joo. Näin, mä kuulin, että teidän piti olla puhujana sun ja tuo Riikka Salmen. Kyllä. Että oliko se niinku sovittu ja sitten otettiin pois? Joo, me oltiin siis, tässä olikin, mutta mä kuuntelin sun, just laitoin striimin tuossa sun päälle, nyt se ei ole ollutkaan tuossa puheluaikana, niin enkä ole kattonut chattiikä, niin siinähän, että sä sanoit ilmeisesti, että soitat Helena Tanakalle tänään. Joo, se on jossain kello 20 jälkeen varmaankin, joo. Joo, niin se onkin tosi mielenkiintoista, että kysele kaikkea niin kuin mun puolesta kanssa, että siis Helena Tanaka on ollut tässä Fixitis hääressä silloin 2020, kun oli pari tämän saman, niin kuin tavallaan tätä uutta Fixit-meininkiä. Ennen koronarajoituksia, niin me tehtiin, tai oli kaksi tämmöistä ihan hienoa. Ja silloin oli hyvin tai siis tämä on nyt todella merkille pantava, että silloinhan Suvi Ahonen oli semmoinen Miss Fixit, tämmöinen, tiedät ehkä semmoinen vaalea neitokainen, joka nyt onkin yllättäen VKK on puoluesihteerinä. No. Suvi Ahonen. Hän oli semmoinen keula, kun pääsi jopa Alfa TVlle ja dosentti Antti Luukkosen, mikä on nyt Persojen puoluesihteeri, niin että hän niin kuin jollain tavalla nousikin hienosti. Ja siellä puhui Laura Huhtasaari puhui ainakin ja Mauri Peltokangas silloin. Ja silloinkin niin kuin Suvi Ahonen ja silloinkin Helena Tanaka oli jo siinä, niin kuin, heillä oli semmoinen joku salainen järjestäjäporukka. Ja silloin ne molemmista näistä 2020 fiksteistä
yllättäen mä en päässytkään puhumaan, vaikka mä olin nyt sit siinäkin kohtaa jo 5 vuotta ainakin tehnyt miekkareita, Hesasin järjestänyt paljon isoja. Joo, että Huhtanen ei pääse puhumaan. Aha, ok, ok, vitutti aivan sairaasti. No nyt sitten, kun koronarajoitukset tässä, niin lähti taas fiksit hommat, niin nyt sieltä on niin kuin Suvi Ahonen on siirtynyt VKK-puoluehallituksen jäseneksi ja sihteeriksi. Ja sitten niin kuin Helena Tanaka VKK, Espoon VKK varapuhis on ottanut fiksit haltuun. Niin kuin, ja sitten niin kuin, totta kai mä ajattelin, että nyt varmaan ainakin, kun meidän niin kuin oman puolueen tyyppi on siellä niin kuin vähän niin kuin vetäjänä, kun Suvi Ahonen ei enää nyt, kun on vastuita tuolla puoluesihteerinä. Mä sen, nyt, että kiva, että nyt mäkin pääsen niin kuin puhujaksi ja mä pääsin jopa siihen järjestäjäporukkaan. Ja puhujaksi myös tietenkin sitä kautta, ja kaikki näytti okolta. Niin sitten yhtäkkiä, kun tuli tämä, että he haluaa sen kukkaviran kanssa samalle päivälle, eli tämän Turun terrori-iskun, mikä on perinteinen aina samana päivänä. Sitten mä sanoin, että eihän tämä nyt käy. Että he pistää vaikka sunnuntaille sitten, että jos vaikka kauempaa tulee ihmisiä kukkavirtaa Itä-Suomesta, pohjoisesta, niin ne voi tulla sitten seuraavana päivänä sunnuntaina vielä käymään Hesassa. Fixitissä ja sitten lähteä kotiin, että eihän nyt jumalauta samaan aikaan. Niin nämä vaati, Helena Tanaka vaati, että tämä pitää samaan aikaan kukkaviran kanssa. Mä sanoin, että vittu ihan haista paska touhu, että kukkavirta on tiedetty joku vuosi aiemmin, siis me voidaan katsoa 5 vuotta eteenpäin, mikä päivä se on, että tämä on, ei tässä mitään vitun järkeä laittaa samalle päivälle. Joo, tämä pistää samalle päivälle. Sitten se heitti mut ja Riikka Salmi myös, SKN puheenjohtaja, vaati. Oli hän myös siellä järjestäjäryhmässä, hän vaati sitä, että kyllä meidän pitää siirtää, kun me ollaan nyt niin kuin, että kukkaveran päivä on ollut tiedossa vaikka kuinka kauan. Että ei me voida tupata. Joo, se on kyllä huono sitten, kun se sitten jakaantuu aika paljon toi. Ja no sitten Riikka Salmille ensin myös, siis Helena Tanaka heitti meidät molemmat ulos ja veti meidät puhujaoikeudet pois. Ja se on kuitenkin VKK Espoon niin kuin varapuus. Siis sillä, että, ja hänet nimettiin kylläkin VKK nyt eduskuntavaaliehdokkaaksi, mua ei. On tämä nyt varsinainen sakki, saatana. Joo, mä sitä VKK. Mietin, kun mä katsoin niitä puhuja, niin siinä oli, mä en ainakaan huomannut, että olisiko ainoastaan VKK puolueesta. Mä en nähnyt, että siinä olisi ollut puhujina muita puolueista. Niin, Helena oli VKK:sta ja Helena Tanaka ja sitten mitähän siinä olisi ollut. Mun mielestä yksi niistä taitaa olla muuten Vapauden liitos. Mun mielestä se, mä yllätyin, mä vähän sitten. Oliko yksi? Niin. Okei, okay, joo. Se emäntä, mun mielestä se Maamo jotakin, et mä huomasin, että hän onkin niinku Vapauden liittolaisia, mutta eipä siinä ei lukenutkaan mitään kyllä, että. Ei, hän ei esitelty vaan niin kuin maatilaemäntänä ja näin, että ja kiva tyyppi se on, että mä jälkikäteen vasta huomasin, että saattaa olla, en ole ihan sama, sata varma, mutta semmoista vähän niin kuin löysin tuolta, että olisi mutta oli siinä vähän kyllä, että VKK on mun mielestä siellä jotkut mainosta muistaakseni, mainosti puheessa kyllä VKKta. Vaikka oli joo, kyllä ja kato, siinähän oli nyt nämä niin kuin suuret nimet, siis nämä Revelin pojathan on molemmat VKK. Joo, nehän tietää. Varmaan, tietää katsojakin varmaan kaikki. Niin, eli kyllä se niinku aika VKK-vetonen. Mutta tämä on niinku tosi, niinku, tai tavallaan tämä on niinku vähän alleviivaa sitä, että jotain outoa tuossa. Eli jos siellä on niinku Helena Tanaka pääjärjestäjänä, VKK Espoo, sitten siellä on Milat Degham puhujana Vantaan VKK, sitten siellä on Niko Giansanti Helsingin VKK, ja sitten kuitenkin niinku Huhtanen niinku siinäkin niinku jo niinku tosi paljon ennen kuin tämä varsinainen puolueesta harjaus tapahtui, niin mut niinku harjattiin jo hyvissä ajoin, siis silloin kun mä en olisi halunnut kukkaviran päälle. Eikä se olisi ollut mikään syy niin kuin harjata mua sieltä puhujista pois. Ei, joo. Saahan sitä mielipiteen niin sanoa, että kun se on samana päivänä, niin onhan se vähän huono, aika huono, ja niin kuin monekin sanoo. Niin, mun mielestä se on niin kuin perusteltu mielipide, jonka mä esitin. Mutta en mä koskaan niin kuin, siis, mitenkään lähtenyt sieltä, enkä vetänyt sitä
puhujapaikkaa pois, enkä mä koko ajan sanoin, että mä totta kai mä tulen sinne, mutta se on vitu huono. Että en mä nyt lähde, jos on fiksit Hesassa ja kukkaverta Turussa, niin en mä nyt lähde Turkuun sitten Hesasta, kun mä täällä asun. Niin, joo, itselläkin oli, valitsin sen fiksitin, kun rahatilanteet vähän huonot ja ei. Sinne on vähän Ämeenosta huonompi Turkuun mennä. Että. Kyllä, juuri näin. No. Ja siis sillä totta kai mä fiksitin niin kuin henkeä ja vereen. Mä oon siis 7 vuotta jo ajanut fiksitin, siis kaikissa mun näissä rajat kiinni ja Suomi ensin ja mitä näitä on ollut, niin kaikissa oli se fiksit vaatimus, itsenäinen Suomi. Niin, niin en kai mennyt jumalauta niin kuin jätä sitä väliin, enkä niin kuin halua puhujista pois, vain sen takia, että mulla on ihan perusteltu näkemys, että se sunnuntai olisi ollut tosi hyvä, niin sitten olisi voinut ihmiset niin kuin oikein kunnon viikonloppu, että lauantaina Turussa ja sunnuntaina Hesassa ja sitten junalla kotiin tai bussimillä tai autolla, että jos tuut jostain satojen kilsojen päästä, niin olisi kiva vetää viikonloppuna niin kuin pari hienoa tapahtumaa, että on se nyt jumalauta, ettei mitään pystytä yhteistyössä niin kuin tekemään järkevästi. Ja sitten tämän ajatuksen takia mä niin kuin lennän puhujista ja mut niin kuin syrjitään taas kokonaan pois sieltä. Ja sen jälkeen mut syrjitään koko VKK:sta pois. Ei tämä nyt hyvältä näytä, saatana. Joo, se on ilkeä, kun tässä tuntuu näissä isänmies porukassa on huomannut, että näissä on vähän erimielisyyksiä jonkun verran. Paljon. Ja se on huono, pitäisi kyllä pitää yhtä, koska eihän siinä tule mitään sitten, jos kaikilla vähän riitaa on, niin se on huono homma. Ei ole, ja kyllä mun niin kuin näkemys siis on, että se on hyvin pitkälle niin kuin suojelupoliisin ja ylipäänsä tämän niin kuin deep statein ja globalistien. Siis niillä on rajattomat taloudelliset resurssit. Miksei ne palkkaisi jokaista ryhmää niin kuin kymmenkunta jotain palkkaa, siis kuukausipalkalla hajottajia, jotka soluttautuu ryhmiin, ja sitten ne alkaa niinku riitelee keskenään siellä, että ne repii kahteen suuntaan. Että molemmat on niinku globalistien palkkaa. Me varmaan pitää ruveta vähän, tässä on jo vaikka tunti, pitää varmaan jatkaa. Joo. Onko sulla mitään biisitoivetta, kun tässähän mä soitan musiikkiakin? Niin. No varmaan jotain suomalaistahan voisi laittaa. Ai että niin, mun piti kysyä, kun mä, en mä tiedä, onko kukaan kysynyt, niin joo, mitäs Panu yleensä harrastaa? Onko mitään harrastuksia? Käytkö vapaa-ajalla kalassa vaikka tai tälleen? Joo, siis mä oon ollut kova urheilumies, mutta surukseni todettava, että siinä vuonna, kun mä aloitin tämän mun poliittisen aktivismin, niin vedin vielä maratoniin ja vedin Jukolan viestin pitkiä yöosuuksia kilpaurheilijana, että sen jälkeen, että kyllä se niin kuin se olisi lähellä sydäntä, mutta mä en nykyään harrasta, niin kuin, en ole jaksanut sen koomin reenat. Mä oon nyt huonossa kunnossa ja näin päin pois, mutta se olisi kyllä sitten, koko ajan mä niin kuin tsemppaan, vähän niin kuin sulla Tontsa, että et perkele, että rupeaa vähän käymään lenkillä. Ja, joo, mä oon pitänyt sillä nyt vähän huilata, kun on tullut vähän jalat kipeäksi, niin pikkasen pitää vähän huilata, että se vähän, ettei tule se ylikunto, se on vaan se huono homma, että joo, mutta se olisi semmoinen, nykyään mä en harrasta mitään, mutta heti kun mä vaan niin kuin, ja nyt kun tulee ne iskui koko ajan, tulee fiksitistä lennät pihalle ja sitten lennät omasta puolueesta pihalle tai ehdokkuudesta pihalle ja ne tulee koko ajan niin kuin hakataan päähän, niin sitten ei ole jaksoa reena. Siis 7 vuoteen, siis tämä on, niin kovaa tämä aktivismi, mutta heti kun mä niin kuin vaan joku harrastus on, niin se on kyllä sitten vähän tonne voi mennä vähän kuntosalille, tykkään käydä ja sitten niin varsinkin lenkille ja pitkää lenkkiä ja semmoista, niin kuin, että urheilu, kuva, ja se auttaisi kaikkeen muuhunkin, mutta vittu, tämä on semmoinen kierre, että niin kuin niin, koko ajan no, hakataan, huonommassa kunnossa, enemmän hakataan, että hengiltähän ne haluaa, mutta kyllä mä vittu aion tästä vielä kuntoutua. Joo, mulla oli silloin viikko sitten, mun piti lähteä, mä menin Jallulle yöksi, niin mä en pystynyt sitä kokonaan sitä kansanmikkiä kuvaan. Että joo, mä kuvasin se itsekin, eikä se ole aika lyhyt, mutta kiva, Tossi Tiihonen tuli ja Jaana Kavonius tuli tykittää, sitten mä tykitin ja Tikkiskin veti ihan todella hyvän semmoisen maltillisen kuitenkin. Joo. Että siitä tuli ihan hyvä ja totta kai nyt joka, niin kuin itse asiassa siinä Korhosen miekkari sen verran voi mainostaa sitä 10.9. Joo, sinne mä oon tulossa kanssa.
on tulossa. Joo, niin näyttää siltä. Ai niin, mä hommasin muuten uuden mikinkin. Mä voisin näyttää sen tähän. Okay. Näkyykö se kohta? Siinä on vähän se viive. Mutta tämmönen, tää on ihan kunnon, kunnon mikki. Niin. Joo, tässä mä itsekin voisin katsoa. Mulla on mennyt toi virran säästötilaan, mutta nyt se, onko se, ja sit se on sitä katsotaan. Tää on Roden toi Videomic Go 2. Ah, nyt mä ja on hyvän näköinen. Eli sulla on sen mikkiin oma varsi. Joo, siis mä hommasin tähän, niin kun mulla oli tullut lahjoituksia, niin mä hommasin tähän. Tässä on tämmönen, mikä on just mikki, ja se on tää, niin kun mikä saa puhelimen tohon. Niin. Joo, itse toi on 153 euroa maksu postimaksu, näin nuo kaikki, mitä tuohon hommasin. Mulla oli lahjoituksilla, iso kiitos katsojille, mitkä on lahjoittanut, niin tuli vähän YouTube-masseja, niin siitä sitten hommasin. Joo, sitten, joo toi on, mullahan on se just toi karva, mun tavaramerkki toi karva. Tää on pikkusen isompi muuten kuin se, mikä sulla on. Mulla on myös samantyyppinen. Joo, mulla on Rode kanssa, mutta mulla on se pikkumalliseen joku mikki. Tää on muuten tää on aika pieni sille, eihän tää kauhean iso sit loppupeleissä tää mikki on, mutta tämmönen sopiva, tää ei painoa hirveästi, niin tää on ihan helppo käyttää kyllä. Joo, se on vähän on varmaan vähän pidempi kuin se mun. Niin joo, tuolla se on. Joo. Mulla on vähän kamera vähän eri kohdassa. Joo, kyllä. Joo, toi on varmaan vielä vähän tehokkaampi kuin se mun. Joo, mä oon testannut. Mut hirveän laadukas laite. Mä testasin tänäänkin ja välillä testannut, että on kondiksessa, niin sitten otan seuraavaan miekkari. Noin suuntaa kyllä tosi vahvasti, että se on niin kuin hirveän tärkeä se, että se on niin kuin pistoolimikki. Eli sun pitää oikeasti ampua just sulta kone, sit kun sä, niin kuin jos sulla on kädessä toi, niin Niin, se pitää sinne tiettyyn suuntaan, joo. Toi miekkareissa on hyvä, kun se estää niin kuin muualta noita häiriötekijöitä. Joo, se siis käytännössä kyllä blokkaa kaikki, vaikka kuljet jonkun vilkasliikenteisen tien varrella, jos sä puhut niin kuin vaan omaa suuntakohden sitä, niin ei kuulu juuri mitään taustamelua. Se on käsittämättömän hyviä noin röydenvehkeet kyllä. Mutta tosiaan mä siis tällä hetkellä ainakin Korhosen kanssa on puhuttu, että mä niin kuin juontasin sen kansanmikin siellä 10.9. Eli Korhonen luottaa ammattilaisiin ja kokemuksiin. Joo, ja siellä muuten tuossa mä eilen kuuntelin SKE-lähetystä, niin siellä on Riikka Salmikin puhumussa, mä kuulin, ja Pasi Viherhokin kuulemma oikein. Että oho, joo. Se ei, kun musta tuntuu, että siitä tulee, siis nyt täytyisi niin kuin, kun Fixitis, niin kuin äsken puhuttiin, että järkyttävää hajottamista VKK-taholta, eli SKEkin heitettiin, Riikka Salmikin heitettiin sieltä lauluun, niin ja sitten oman puolueen Huuhtanen. Mähän on nykyään SKEn jäsenen, että siirryin perussuomalaisten SKEn jäseneksi. Hyvä, loistavaa. Lähdetkö eduskuntavaaliin? Ei ole ikäänkin meikäläisen juttu. Mä en ole niin hyvä puhu kuin sinä. Ei, mutta sulla on toi, kato mediaa. Sulla on oma media, sä saat sillä hirveän näkyvyyden, kun tykität kato sun vaaliteemoisia. Hyvä se vaan itse on vähän huono, niin kuin sanotaanko, mä oon noihin kansanmikkiin tai muihin tommosiin lähtenyt, kun on semmoinen vähän ujo sitten. Näissä liveissä on helpompi puhua, mutta sitten vähän toi ei oikein. Ei sun kuule tarvi. Nykyään niin kuin Halla-ahot ja muut pääsee niin kuin ihan vaan sillä, että vaikka vaan kirjoittaa someen tai sitten, että vedät vaan kuule näitä sun livejä ahkerasti ja kerrot sun vaalinumeron, niin se on siinä perkele. Ihan varmas, sulla on iso. Nyt täällä tuli chatissa Witness Tontsa eduskuntaa 2023. No hei, sä pääset SKEn kautta niin siihen vaaliliittoon, niin ei, se on tosi helppo. Totta kai lähdet kerää ääniä Riikalle ja siis koko listalle, että on ihan ilman muuta. No pitää nyt miettiä vähän, että se on vielä vähän harkinnassa, että ei oikein osaa sanoa. Tai sitten tietysti otetaanko mua edes sitten ehdokkaan. No varmasti jo, ihan varmasti otetaan, että ihan jo ehdottomasti ja kiva kuulla, että olet tuossa Riikan porukassa. Riikka on paljon supporta. Ja tosiaan me jouduttiin, Riikan kanssa jouduttiin niin kuin VKK:n harjaamiksi Fixitis, niin me ollaan sillä lailla, tuetaan toisiamme. Joo. Toisiamme. Pitäisi varmaan jatkaa sitten, kun tulee vielä sekin. Joo. Se Helena Tanakan puhella, mutta se biisi toive, joo. Mikä biisi? Ai niin, joo, suomalaista musaa tietysti. Mulla on tietysti
Ismo Alangon tuotanto on tosi lähellä, ja onko sulla tässä mitään rajoituksia, niin kuin tavallaan noita, tuleeksi mitään strikkeja sitten, jos sä no, soitat? Mä oon pystynyt soittamaan kumminkin YouTubeenkin silleen, että kun mä en soita koko ajan biisejä, niin pystyn, ja sitten mä poistan nämä aina sitten jälkeenpäin. Nyt mä tiedän kyllä. Pistä Ismo Alangon, kun Suomi putosi puusta, siis onko se sielunveljeä ajoilta?